sieltä lähettämään. No niin. Niin, siinä. Vähän lääkettä. Markku. Tulit sä tätä hakemaan? No joo. Tota, kiitos Markku, muutenkin pidättää sut virasta. Muutenkin pidättää sut virasta. Tai ainakin siis antaa varoitusta. Ei, älä sytä sun. Älä jos ainakin menisit sairauslomalle tai vuorotteluvapaalle tai... Ei, tai nyt, siis Markku, sun pitää mennä lomalle. Nyt tarvitaan miestä väkevämpää. Markku, sun pitää mennä lomalle. Nyt me tarvitaan vähän väkevämpää lääkettä. Siitä vähän nasautit. Voi me nasautetaan. Tuli kaikki murheet äkkiä. No niin. Kato, noin kuulin noin kova jano. Ei oo sulle. Otetaas vielä vähän hei. Sulta tuli niin hirveet jutut, että täytyy olla kauhia on miehellä rapulla. Pysyt sä maksamaan takas kaikki? Totta kai. Totta kai. No seurakunnan rahoja. En mikä viina on mennyt. Tai ehkä murto-osa tai... Ehkä vähän enemmänkin.